on lauantai aamu ja kello on 20:29 ja nyt lähdetään Mersun remonttiin. Vittu. Lähdetään Mersun remonttihommiin. Heti aamu tuimman, niin siinä saattaa kuitenkin jokunen tunti mennä aikko, kun sitä rävelettään tuossa, niin huomenta. Huomenta. Ilma näyttelö. No niin. Tämäpä kunnossa. No, kiitos. Poliisia tuntui hymyilyttävän kumppokin, niin tunnistikohan nuo, että nyt on siinäpä on pottu koira. Joo, minä olen tulossa nyt pois sieltä. Ei myös sitä ruvettu vaihtamaan, siinä olisi tullut semmonen savotta, kun siinä joutuu tuota moottoria nostamaan, kun se öljypohjan vaihtaa, niin siellä on ne vehket ollut vähän semmoset, että siinä olisi mennyt aikko. Ja sitten ei nosturia ollut, niin olisi ollut, niin sitä olisi joutunut virittelemään tätä aattoa johon tuommoisten pölökkyin päälle, niin siellä olisi sitten sillä aaton alla pitänyt rymytäkin muuta ja todennäköisesti minun tuurilla niin se olisi aato tippunut vielä päälle, kun on siinä vittu rymynyt, niin tultiin siihen lopputulokseen, että pitää pajalla käytätte. Mulla sillä tuolla Kiuruvella on tuttu mies, pienempi paja, joka tekee hommia, niin se ei siellä tule maksamaan tämä laitto kuin 150 €. Merkkiliikkeessähän se tulisi maksamaan vielä enemmän, varmaan puolet enemmän, ainakin 300-400. Mutta 150 ei ole pahaa siitä, että se ammattimies tekee ja siinä ei aikaa mene kuin se 2-3 tuntia. Niin pitää käytätte pajalla. Näyttää minun perässä tulla pemari ajava. Katsottava kuinka vaan mennä kun ajaa ohi, kun pottu tässä körryttely. Eihän potulla kato kiire oo. Minä sanoin, että 20 sekunnin sisässä, no nyt se lähti ohi. Ei mennyt 20 sekuntia. Sinne meni pemar. Akkako sillä oli ratissa vielä? Akka ja voi herra jumala, että puistaa menee. Mulla on 100 vahtia, niin tuo akka painaa tukkaputkella. Pörkönen, nyt otetaan kiinni. No ei oteta. Pottuhan ei kilippoo ajaa. Kerro, että aatonimurrutin hommi. No niin, nyt on aato imuroitu ja aato minä imuroin kerran viikossa aina ja sama homma aatossa mulla kuin muuten niin, että siistimen kanssa, että minä en tykkää, siellä ei saa olla mitään ylimmäistä paskoa ja tämmöstä, että minä tykkään aaton pitää siistinä. Siellä ei ole pulloja lattialla eikä mitään muutakaan ylimääräistä. Kerran viikossa imuroin ja tuota. Varmaan 2-3 viikon välillä minä aina peseen ja käsiin peseen. Minä en noihin harjapessuja noihin vie, että niillä ei tule puhasta, että
Käsinpä se Aato. Joo, nyt saan tuossa nestettä tuos vähän. Vähän tuossa pahimpaa hättää. Minä haen tuosta Kiuruvelta. Minä saan siitä tiettyä Kiuruvelta yhden ukon. Ukon, joka tekköi näitä. Minä soitin sille, niin se tekköi nyt semmoista... Semmoista. Lakuumakuusta nestettä, niin minä käyn siltä hakemassa sitten. Käyn hakemassa lakuumakuusta nestettä siltä ja tuota... Se leviää ensi viikko. Ensi viikolla varmaan sitten tuo... Rekkamies lähettää mulle lisää näitä. Lisää näitä nesteitä ja näin poispäin. Minäpä vastaan lyhyesti tässä nyt näihin keskusteluihin, nyt kun sehän ahti joillekin hirveästi niin hiekkoa pyllykannikoiden väliin ja pimppi, kun minä sitten pottukoiran sitä painoa tiputti, niin tässä tullaan lyhyt vastaus näihin kaikkiin keskusteluihin, miten minä olen sen mukaan tehnyt ja massakeskusteluun ja näihin, niin tässä on vastaus. Ei kiinnosta vittuakaan.